kahden viikon tauon jälkeen. On vähän pimeät. Kello on 15:03 aamuyöllä. Kelpeet aamujumpat. Toivottavasti mun salille lähtemisestä on tullut yhtään mitään töitten jälkeen. Katsotaan miten reenit kulkee näin aamupuimaa. Katsotaan siis samalla paljon aamulukemat. Vaala. No niin. Tsiikataas nyt. Paljon se puntari näyttää. No, aika hyvin tultu alaspäin. Viime viikolla, eli tämän viikon aikana, paino oli 12 kävi vaalla, päiväpaino oli 112. No se roimasti tullut alaspäin, kun miettii, että tuossa on nyt 105, tai sitten toi vaaka valehtelä, en tiedä. Koska on aika outoa, että 7 kiloa muka tulisi yön aikana, 4 tunnin unen tyyliin vaan. En tiedä. Tiedä häntä. Joo, mä lähden reenaan. Ei vittu. Selkä huutaa hoosianna. Mun pitää ottaa 12 sarjaa kyykkyy. Jäi 8 sarja jäi vajaaksi. Selkä meni niin vitunmoiseen kramppiin, ettei vaan vittu pystynyt tähän loppuun. Sitten joutui koukistamaan ja ojennuslaitteelle tehdä jalkareinin loppuun. Ei enää tällaisia 2 viikon breikkejä. Mä näytän nyt teille, jos tästä nyt tulee hevon persettäkään. Mä näytän teille helvetin hyvä penkkiohjelma. Kun sitä penkkijutuista on niin moni kysellyt, niin mistä tää tulee? Check it out.
Siinä oli aamujumpat. En mennyt ihan putkeen totani, reenit, mitä oli suunnitellut. Iski vitullisen paineen alaselkää. Ja muutenkin niin ei oikein jostain syystä rauta liikkunut. Varmaan yksi osa syy on kahden viikon lepo. Tai oikeastaan kahden viikon tauko, jos sanon levoksi, vaan tauko. Ja mitäs muuta? Lyhyet työunnet. Kumminkin vedin suht hyvin aamupalat, naamariin ja kaikki muut ja tolle. Eikä muutenkaan minun oikein putkea toi kuvaaminen. Mä en tai mikä helvetti tässä luurissa on. Mä oon tämän luurin niinku huoltanut jo yhden kerran. Tähän on akut vaihdettu, koneisto vaihdettu, kaikki vaihdettu. Ja nyt tää vitun paska herjaa jostain helvetin akun ylikuumenemisesta, mitä se ei ole ikinä tehnyt. Et en sit tiedä, että onks niinku tilanpuutetta puhelimessa, että pitäisikö heittää. Mulla on normaalisti muistikortti ollut kiinni tässä näin. Nyt mä en pitänyt, että mä oon puhelimen muistia käyttänyt, että en sit tiedä, että ylikuormittuuko se jotenkin ja sit se kuumentaa sitä akkua, että se akku ei siedä sitä. En tiedä. Tiedä häntä. Joo. Jotenkin hirveen vaikea uskoa tuota aamupainoa, mikä oli tänään tuossa salin vaalalla, että 105. Et mä en oikein usko, että himanvaara nyt ihan 7 kiloa heittää, koska kummatkin vaat, millä mä käyn, niin ne näyttää ihan tismalleen samaa painoa yleensä. Digitaali saattaa heittää muutamalla grammalla ja mittarivaaka. Siinä on suht sama. Et jos mittarivaakaa näyttää jotain, sanotaan 112, niin digitaalivaaka saattaa olla joku 111 rippeitten paikkeilla. Et ehkä semmonen 700 gramman heitto, voisin sanoa. Joo. Ei kai siinä. Pistää video purkkiin. Tästä videosta tuli fail. Mutta näinkin välillä. Check it out. Palaillaan. Nähdään taas. See you later. Alligator. Peace. Hyviä reenejä kaikille. Ottakaa chillisti. Nauttikaa. Nauttikaa vielä, kun kesä on jäljellä. Tää viikko kuulemma huhujen mukaan olisi lämpimin viikko. Et silleen.